Liian usein ihmiset todellakin itse asettaa ne rajat itselleen. Ei niitä oikeasti ole niitä rajoja olemassa, mihin ihminen pystyy tai ei pysty. Silmänpohjan rappeuma diagnoosin saanti oli kyllä hyvin semmoinen mieleenpainuva hetki, että silmälääkäri on ensin tutkinut silmänpohjaa, laittanut tipat silmiin ja laajentanut mustuaiset ja sitten sen jälkeen ottaa ison lääkärikirja ja alkaa lueskelemaan sitä ja ihmettelee, että miten tässä nyt oikein tapahtuu. Ja sitten se sanoo, että näyttää siltä, että sulla on tämmöinen silmäsairaus tuolla, että kaikki vaikuttaa siltä ja hän kirjoittaa sulle lähetteen tuonne HUSiin silmäklinikalle. Ja ensimmäinen ajatus, mikä mulle tuli silloin mieleen, oli se, että onneksi mä harrastan purjehtimista, että sokeat pystyy kyllä ainakin purjehtimaan. Mä en ole ikinä kuullut, että sokea purjehtisi, mutta se vaan tuli ekana mieleen, että no se on hyvä harrastus, että ainakin mulle jää harrastus, jos ei mitään muuta. Siitä sitten lähti pitkällinen prosessi, joka johti myöskin erinäköiseen optimointiin siitä, että nyt on pakko opiskella nopeasti, pitää äkkiä päästä työelämään, jotta mä en ikään kuin putoa kokonaan kelkasta. Ja ehkä se oli kuitenkin motivaattori siinä vaiheessa, että nyt täytyy tehdä töitä eikä vaan kaljotella. En mä osaa silleen ajatella, että se tilanne olisi varsinaisesti pelottanutkaan. Se oli vaan sellainen realiteetti, jonka aluksi kohtasi siten, että halusi kertoa ystäville ja kavereille, että mä sain tämmöisen diagnoosin, että mun näkö huononee. Sitten jossain vaiheessa, kun se näkö konkreettisesti huononi, niin sitten tuli jo se tunne, että en mä halua puhua siitä. Sitten tuli se kieltäminen ja sellainen torjuminen. Että ajattelin, että jos ei tästä kukaan puhu eikä kukaan ei tätä asiaa muista, niin sitä ei ole olemassakaan. Ja se vaihe on tavallaan erittäin inhimillinen, mutta ihan tarpeeton ja tyhmä. Eihän siitä kenellekään mitään hyötyä, kaikkein vähiten asianomaiselle itselleen. Otatko sä semmosen kapteenin poserauksen siellä? Niin kuvaa ensin, toi on hyvä. Joo. Oikein hyvä. Pitääkö Fanni tänne odottaa? Joo, ei sitä kannata yrittää kyytiä. Eikä mä lähtä nyt liikkeelle kuitenkaan, niin ja se odottelee sen aikaa. Silloin mietin, että valaisin ala sopii mulle, koska mä sokeudun ja sokeutta vastaan voi taistella valojen avulla. Ja tämä tämmöinen heikkoudesta vahvuudeksi ajattelu niin on varmaan siivittänyt mun elämää monessa muussakin kohtaa myöhemmin, että ei pidä lähteä tavallaan aina vaan tekemään sitä, missä sä oot hyvä, vaan joskus sä voit oikeasti siitä, mikä on sun jonkunlainen akilleen kantapää, niin rakentaa sen sun kaikkein kovimman vahvuuden ja osaamisalueen. Vuonna 1993 perustin Innojokin, että silloin oli taloustilanne tosi tiukka. Mä olin silloin 31-vuotias ja sain sitten Onniselta potkut silloin. Ja mä oon joskus aina sanonutkin, että ne potkut oli mun elämäni suurimmat onnenpotkut, kun sitten tavallaan se johti mut tälle yrittäjyyden tielle. Mulla olisi ollut vaihtoehtona se työkyvyttömyyseläke. Silloin mä olin vaikeasti heikkonäköinen, eli mun näkövamman haitta-aste oli jo 100%. Mä näin ajaa fillarilla, en käyttänyt valkoista keppiä, lukunäkö oli jo aika huono, ei pystynyt enää paperilta ilman apuvälineitä lukea tekstejä. Eli mä olin jo erittäin, voisiko sanoa, näkövammainen Onnisella niin kuin työskennelläkseni niin kuin näkevien joukossa. Mutta tämä oma yrittäjyys mahdollisti tavallaan heittäytymisen niin kuin näkövamma-identiteetille. Ja näin ollen se vanha tilanne, että mä olin näkevä, joka ei nähnyt kunnolla, ja nyt yhtäkkiä heittäydyin näkövammaisesta, joka näki aika hyvin, niin oli paljon parempi niin kuin identiteettivaihto. Ja se antoi valtavasti uusia mahdollisuuksia erilaisiin asioihin. Kulkeminen niin kuin lähialueella niin tapahtuu opaskoiran avulla. Mulla on ollut opaskoira Fanni vuodesta 2009 lopulta saakka, eli 6,5 vuotta, ja sitten sen kanssa liikutaan ja sillä saa semmoisen fyysisen liikunnankin aikaiseksi, kun pääsee reippaasti kävelemään. On asioita, missä se näkövamma tuo pienen edun tullessaan ja sitten on asioita, missä näkövammasta on suunnaton haitta. Purjehtimaan mä pystyn ilman näkeviä, mutta siellä merellä liikkuminen niin, ettei ajaa kiville ja osaa ajaa laituriin, niin siinä se näkevä tarvitaan. Mutta itse purjehduksessa ei tarvita sitä kaveria. Tuletko uudestaan syliin? Tule. Hyppää syliin. Hyppää. Hyvä. Noin. Joo, noin. Kiva. Noin. Ja pusuja tulee. Niin. Hyvä. Fannikin osaa kamera. Osaa se.
Se on välillä ihan silleen, että se koko ajan vaan haluaisi olla kameran luona, ei malta lähteä pois. Se asia, mikä elämässä on niin tärkeää, on oma perhe ja oma lähiyhteisö. Sen jälkeen tulee vasta työt. Ja ehkä kaiken kaikkiaan oma hyvinvointi on kaikkein tärkeintä. Jos itsellä on asiat hyvin, niin silloin sitä hyvää oloa jaksaa antaa toisille. Ja se toiset on oma työyhteisö ja oma perhe. Kaikkein suurimmaksi asiaksi varmasti muodostuu se, että oma pieni alle 2-vuotias lapseni on saanut niin kuin vakavan sairausdiagnoosin, joka on sitten muutaman vuoden sisällä johtanut sen lapsen vaikeaseen kehitysvammautumiseen ja kuolemaan. Niin se on sellainen asia, joka tuo sen uuden ulottuvuuden, että ei sitä tavallinen ihminen, joka ei sitä kokenut, niin se ei tavallaan kykene skaalaamaan sitä yhtään mihinkään. Ja sitä kautta, kun on tavallaan tuollainen kokemus taustalla, niin se johtaa siihen, että monet tavallisten ihmisten murheet, kun ihmiset urputtaa jostain hyvin toisarvoisista asioista, niin kyllä mä jaksan kuunnella sellaista, mutta mä en kauheasti jaksa osallistua semmoiseen ininään. Ja tämä on myöskin jonkunlaisen kunniavelan tehnyt mulle siitä, että kun kuitenkin Suomi oli maa, missä myöskin tällaista vaikeasti vammasta lasta kohdeltiin äärimmäisen hyvin, sai hyvän hoivan ja huolenpidon niin kauan kuin elonpäiviä riitti, niin tekee sen, että haluaa myöskin maksaa veronsa Suomeen. Että ei halua lähteä tällaiseen verokikkailun tielle lainkaan, vaan mieluummin ikään kuin tekee sen kaiken tänne Suomen hyväksi ja on sellainen velvollisuudenkin tunne tätä Suomea ja kotimaata kohtaan. Bisneksessä jotenkin täytyy lähteä siitä, että se henkilökohtaisen pikavoiton saaminen ei saa olla koskaan se juttu, vaan sun täytyy jollain tavalla tuoda toiselle se lisäarvo siitä, että miksi just mun kanssa se yhteistyö kannattaa kaikkein eniten. Ja kyllä myöskin se hyvä tekemisen fiilis on tosi tärkeä, että kaikki mitä tehdään, niin ei tehdä hampaa tirvessä, vaan tehdään ehkä mieluummin vähän pilke silmäkulmassa tai sellaisella niin kuin rennolla otteella, että yhtä tärkeää kuin se, että tekee semmoisia järkipäätöksiä, on myöskin se oma intohimo, että mitä ikinä teetkin, niin tee sitä sitten myöskin intohimolla, että laita siihen itsesi täysillä peliin ja että minkä sä ikinä teetkin, niin tee se silleen, että se tuntuu siltä, että siitä jää hyvä fiilis kaikille, tee se kunnolla, älä tee sitä puolittain, tee se täysillä, niin se johtaa siihen, että sä saat jotain aikaiseksi. Se voi olla yhtä hyvin niin, että sä meet muurariksi tai sit sä ajat jakeluautoa, mutta sä teet sen hyvin, niin se toimii. Mä olen sanonut joskus aikanaan jo, että mikään fyysinen vamma ei ole niin hankala kuin asennevamma ja sitä asennevammaisuutta, siltä tieltä mä varoitan kaikkia, että älkää lähtekö sille asennevammaisuuden tielle. Se johtaa vaan semmoiseen tietynlaiseen itsetuhoon ja pelkästään ainoa, joka sillä tiellä on se häviäjä, on se asianomainen ihminen itse.